Mitäskin katsojat? Tänään puhutaan tämmöisestä kanavasta kuin Onski, jonka mun katsojat tuntee luultavasti paremmin nimellä Suomi-klipit tai Suomi-tuben parhaat. Eli tää on tää sama Högin kaveri, josta mä puhuin mun viime videossa, ja josta mä sanoin muun muassa, että kyseessä on rehti kaveri, mutta asiat on nyt vähän muuttuneet, kun se tämän kanavan rahanähdys on vaan kasvanut, ja sitä me tässä käsitelläänkin. Mutta 2 sanaa. Mitä ihmettä? Yli 300 tilaajaa. Kiitos kaikille tilaajille. Mä en todellakaan usko, että pääsen tänne asti niin kuin ikinä. Ja ennen kuin mennään videoon, niin haluan sanoa, että vain pieni osa teistä on oikeasti tilannut mun kanavan, eli ihmeessä paina sitä tilausnappulaa. Mä yritän saada 500 tilaajaa tälle kanavalle. Ja mä tiedän, että se on mahdollista, eli paina ihmeestä tilausnappia, meinaa se on ihan ilmasta. Mutta silti auttaa mua, koska näihin videoihin menee oikeasti aikaa ja vaivaa. Mutta nyt mennään itse videoon. Jos tästä mennään Onskin kanavalle, niin huomataan heti, että videoiden otsikot ja pikkukuvat on aika houkuttelevia ja suoraa clickbaittiä. Jos tästä tutkitaan vaikka tällä hetkellä uusinta videota, niin se on tommonen 5 surullisinta hetkeä YouTube-videoissa. Tän videon pikkukuvassa on siis Lakko tolle itkemässä. Joo, se on ihan oikea normaali asia. Mutta sitten mikä tässä on pelkkää clickbaittiä. Tuolla taustalla on kolari, tulipalo ja vielä joku random koira, jonka ympärillä on ympyrä. Ja vielä nuoli, joka osoittaa siihen ympyrää. Ja niille, jotka ei vielä tiennyt, niin Lakko ei itke tuossa videossa minkään kolarin takia, vaan sen lapsen keskenmenon takia. Sitten seuraava video on tuommoinen 10 kalleinta YouTubettajan taloa. Ja tässä pikkukuvassa on Lakko ja mukamassa hänen talonsa ja hintalappu, joka on 3 miljoonaa. Ja mä voin sanoa, että toi Lakon talo, minkä se näytti tuossa videossa, ei todellakaan maksa mitään 3 miljoonaa, ellei ton talon ulkoseinä ole tehty jostain kullasta. Mutta tää ei kuitenkaan ole niin iso clickbaitti kuin toi ensimmäinen. Sitten tässä on ihan hyvä video välissä eikä mitään clickbaittiä, mutta sitten mennäänkin tähän seuraavaan videoon. Äiti yrittää pelastaa pojan putoamiselta, sitten tämä tapahtuu. Ja näin tiedoksi kaikille, että videossa ei ole yhtäkään klippiä, jossa edes joku poika tai äiti on missään laitteessa. Eli aika raju clickbaitti. Kaikista hauskinta tässä videossa on kyllä toi videon kuvaus ja lähinnä sitä tässä videossa käydään läpi huvipuisto-onnettomuuksia. Vuoristorata, Linnanmäki, Särkänniemi, Yms. Okei, jos tää nyt puretaan läpi, niin videossa ei ole yhtäkään huvipuisto-onnettomuutta, eli se voidaan vetää yli, ja yhtäkään vuoristorataa, vaan slingshot-laite, eli se voidaan vetää yli. Yksikään näistä videossa näkyvistä laitteista ei ole Suomessa, eli noin Linnanmäki, Särkänniemi ja Powerparkki voidaan vetää myöskin yli. Eli ainut asia, mikä tässä kuvauksessa on totta, on hänen sähköpostiosoite YT Cash Cow, kun niin kovasti pitää saada klikkejä. Pakko sanoa kyllä, että mä oon ylpeä teistä, kun katsoo tonne kommentteihin, niin siellä on aika moni huomannut tämän ilmiselvän clickbaitin ja sanonut siitä. Mä en nyt näitä muita Onskin videoita ala käymään läpi tässä, mutta tosta nyt on vaikka ympyrönyt videot, jotka vois tähän valehteluun kautta clickbait-tasosioon laittaa. Mä ymmärrän, että Onski hakee tämmöistä tiettyä tyyliä tehdä videoita, kun esim. Joku Trendspotti tai Best Trendsi. Eli tehdään tämmöisiä koostevideoita, mutta siinä vaiheessa tää inspiraation hakeminen alkaa menee vähän yli, kun pikkukuvia otetaan suoraan netistä. Tässä voikin pelata tämmöistä peliä, että ottaa joku Onskin videon, kääntää sen otsikon englanniksi ja etsii se YouTubesta ja verrataan pikkukuvia. No niin, tästä vaikka otetaan toi vauva putos kyydistä. Mikäs se olisi englanniksi? Oisko vaikka joku Baby fell from a ride. Noin, katsotaas. Oho, heti ensimmäinen ehdotus. Hetkinen, näinkö oikein? Mikäs tää thumbnail on tässä? Äiti yrittää pelastaa pojan. Mennäänpä takas tonne sivulle. Jaha, siinäkin sama thumbnaili. Okei. Ehkä tää on vaan joku paha sattuma, sama pikkukuva niinku. Annetaan nyt toinen mahdollisuus totta kai. Mitä jos tää lasi ei ollut tarpeeksi vahva? Katsotaan joku glass wasn't strong enough. Ja oho. No siinähän se. Ja tässä mua ei siis haittaa se, että hän käyttää jonkun toisen kuvaa, vaan se, että sitä ei ole muutettu ollenkaan. Ja on mennään niinku suoraan identtiset ja tienaa sillä rahaa. Pikkukuva on kuitenkin tosi tärkeä osa videota, koska pikkukuvan takia ihmiset klikkaa siihen videoon. Ja mä en nyt näitä thumbnailla enempää ala tossa videossa käymään läpi, mutta mä sanon vaan, että tossa on vielä videoita, mitkä on suoraan netistä. Moro vaan tältä editistä. Mä huomasin just, että Onski teki just uuden videon, joka on mikäs mukaan kuin all time klassinen clickbait. 7 tubettajaa, jotka unohti sulkea striimin. Ja aivan uskomaton pikkukuva, onko nyt erittäin ylpeä, josta Onski hyvin menee. Moro vaan, se on taas edittipuva toisen kerran tässä. Onski julkaisi taas uuden videon 5 elokuviin piilotettua tubettajaa. Ja tämän videon tubettaja, joka oli piilotettu elokuviin, oli mikäs muukaan kuin Lakko, joka on piilotettu huikeen sen elokuvaan nimeltä Lakon ja Herban boksi. Piilotettu elokuvaan. Kumpikaan ei ole totta, eli hyvä video.
Jos alkaa tutkimaan Onskin videoita, niin huomaa, että vaivaa ei ole kyllä hirveästi käytetty. Hänellä on tällä hetkellä 15 videota kanavallaan, josta yksikään ei sisällä jonkun muun tekemää sisältöä. Ja tää ei suoraan siis ole mikään väärin asia, koska se odottaa Suomen tekijänoikeuslakia, mikä sallii jonkun muun sisällön käytön tietyssä määrin. Mutta olisi nyt edes vähän voinut käyttää vaivaa ja pistää vaikka linkit niihin alkuperäisiin videoihin. Tää ei kuitenkaan ole mikään maailmanloppu, koska myös videokoostarin tekeminen on ihan sallittu kanavan tyyli. Mutta älkää huoliko, mä löysin kyllä paljon pahempaa kamaa täältä. Jos me tästä mennään vaikka pari kuukautta taaksepäin, niille ajoille kun kanavan nimi oli vielä Suomi Klipit, niin hänellä oli 3 liveä samaan aikaan päällä, joista kaikki oli eri tubettajien hauskat hetket, eli todellisuudessa toisten tubettajien sisällä rahaa. Niitä oli toi lakkolive, sitten oli pakpa hauskat hetket ja pete hauskat hetket. Ja tossa lopussa mä näytän teille vielä vähän keskusteluita, joita mä kävin Onskin kanssa, ja hän suoraan flexaa sillä, ettei jaksa tehdä omaa sisältöä ja tienaa sille. Jos mennään tästä mun videon käsikirjoitushetkestä noin 2 viikkoa taaksepäin, niin yksi mun katsoja pisti mulle joku kommentin, että tää kanava on varmaan nostettu tää video tästä. No, sitten menin katsomaan, että mikäs höke tai snipuksi sieltä tulee. Mutta sieltä oli tää älyttömästi hauskempaa. Siellä oli joku uusi SuomiTuben parhaat kanava, jolla ladattiin niitä samoja vanhoja videoita, mitä sille originaalille kanavalle, mikä on nyt nimellä Onski. Ja tääkään kanava ei luultavasti ollut alun perin Onskin, vaan jonkun muun tekemä, koska ne videot ennen näitä sen suomalaisia videoita, tai venäläisen tekemiä pelivideoita. Ja pistin tosta viestiäkin Onskille, ja sen vastaus oli kyllä aika huikee, mutta mä näytän tässä videon loppupuolella. No, mä kuitenkin katon tossa ennen tämän videon käsikirjoitusta, että mitä sinne nyt kuuluu. Niin ne uudet videot oli poistettu ja kanavan channel artti eli profiilikuva ja banner oli poistettu, mutta kanavan nimi oli edelleen SuomiTuben parhaat. On se kyllä outoa, kun ei voida itse aloittaa puhtaalta pöydältä, vaan pitää heti olla 1000 tilaajaa kanavalle, että saa rahat suoraan käteen. Niin ja huomasitteko muuta, että mä tein itselleen uuden channel artin? Mun mielestä on paljon parempi kuin se vanha, mutta kertokaa ihmeessä teidän mielipide vaikka tuossa äänestyksessä tai tuolla kommenteissa. Tästä koko kanavasta näkee kyllä suoraan, että kanava on tehty vaan rahan takia, eikä sitä kyllä edes peitellä. Kanavalla käytetään kaikki mahdollisia tapoja vaan saada klikkauksia ja rahaa, clickbaittiä, muiden tubettajien nimellä katsojia, ilmiselvää watchtimein hakua. Jos tästä otetaan esimerkiksi tämmönen video, äiti yrittää pelastaa pojan putoamiselta, sitten tämä tapahtuu, niin heti ensimmäinen asia, mitä videossa näkyy, on kehotetaan tilaamaan kanava tykkäämään videosta, jotta saa hyvää tuuria. Videon otsikko on valehtelua, pikkukuva clickbaittiä, videossa kehotetaan katsomaan videon loppuun asti, koska siellä on hauskin klippi. Videon kuvauksessa on paljon valehtelua ja klikkien hakemista. Ja tuolta kuvauksesta löytyy tämmönen huikee inspiraationa kohta, johon on listattu vaan todella moni suomalainen iso tubettaja, jotta tuota videota ehdotetaan kun nettiä noista tubettajista. Ja ainut ihminen, joka tuolta listalta taas vähän tekee hänen tyyppistä sisältöä, on Snipux, ja no, hän on kyllä yhtä rahanainen kaveri kuin Onskikin. Psst, kommentoi alas, jos haluat, miten tässä on video Snipuksista. Ja eikä siinä vielä kaikki, tää kanava tekee myös giveawayta. Ja yllätys, jotta siihen voi osallistua, niin mitäs veikkaatte? No, pitää tilata, tykätä ja kommentoida. Ja eiköhän kaikki osaa arvata, että nämä giveawayt ei luultavasti ole ollenkaan aitoja ja näitä palkintoja ei tulla ikinä jakamaan. No niin, ja nyt on sen aiheen vuoro, mitä kaikki on toivottavasti ottanut kun kuuta nousevaa, eli keskustelua Onskin kanssa. Eli tähän alkuun tämmönen huikea kohta, missä Onski sanoo suoraan, että tekee sisältöä rahan takia, ja että on laiskaa sen videon tekeminen. Eikä naurettavaa kyllä. Niin, ja tässä on kuinka paljon tykkää saada rahaa käyttämällä muiden tubettajan sisältöä. Saa kyllä olla aika rahanainen kaveri, että flexaa jollain lakkohauskat live-striimillä. Tossa aikaisemmin mä sanoin, että mä pistin Onskille viestiä siitä SuomiTuben parhaat kanavasta. Ja siis keskustelu meni näin. Onks tää sun vai Högen tai taas joku Högen kaveri? Hän vastasi, että on. Siihen mä sanoin, että ai sun. No, sitten tää aikuislapsi Onski vastaa, että veikkaan, että sun mutsi omistaa ton, en mä tiedä. Miettikää. Tää jätkä on varmaan joku aikuinen mies ja sen huikea comeback on sun mutsis. No, jokaisella tapansa. Niin ja ton jälkeen sanon, että joo tosiaan ja nyt hän exposas mut. Voi kuinka surullista. Joo, eiköhän tää video nyt aika lopussa. Ja kiitos teille, jotka jaksoitte katsoa tämän videon loppuun asti. Pistäkää ihmiset tykkäys tälle videolle, jos tykkäsitte, koska näihin videoihin menee oikeasti iso vaiva. Näin esimerkiksi tämän videon käsikirjoitushetkellä on tällä hetkellä noin 1500 sanaa. Eli kiitos 1000 se tykkäysnappula. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos teillä on ideoita, että kenet tubettajasta tekisin seuraavaksi tämmöisen rant-tyyppisen videon. Mulla on pari ideaa, kuten Snipux, mutta kertokaa ihmeessä teidänkin videot. Ja mulla muuta näissä videossa se ois moro.